Luokka, lepo. No niin, mennään päivän epistolaan. Tervetuloa kaikille Irunahin tunnille, jossa luetaan TubeMetsin kommentteja. Selvä, eli minä olen Iruna ja päivän epistola on se, että luetaan TubeMetsin YouTube-kanavan kommentteja. Selvä. Istutaan tähän alas ja aloitetaan. Osaatteko neuvoa, että miksi mun kanava ei näy hakutuloksissa, vaan se korjaa sen vaan Tubets? Miksi mun kanava ei löydy hakutuloksista, vaan se korjaa ton nimen Tubetsiksi? Hei oikeesti, miksi mun kanava ei löydy hakutuloksista, vaan se korjaa sen Tubetsiksi? Päivittyykö se sit myöhäs vai? Mistä saa Lucky Block bod? Okei, mutta mitä saa Lucky Block modin? Edspeaks, itsekkäät äidit. Onko kukaan huomannut, että Eetulla on aina hirveästi valittamista? Eetulla on hieno tapa, jota muut tubettajat ei tee. Mollaa hieman katsojaa. Tämä video ja jotkut overwatchit. Kuriirit, turvakamera. Ei ollut järkeä tässä videossa. J. Kokki, Minigames Maratoni. On aika paljon parempi parkourid. Iruna, Minecraft Hunger Games. Huom, en tarkoita, että et osaisi PvP, mutta huomaa, että et ollut vähän aikaan pelannut. Job, Minecraft minipelejä. Job, tiesitkö, että Mineplexiin voi jo tuolla tilaajamäärällä, mikä sinulla on, hakea YouTube-ränkkiä, jolla voit muuttaa name-tagisi vaikka Sulosudeksi ja vaihtamaan skinin Steveksi, ettei kukaan tunnista sinua. Näyttää siltä, että et ole paljon tätä pelannut. Master MC PvP, Hunger Games. Sä puhallat tosi paljon sun mikkiis. Deata, paskin pelaaja ikinä. Vaikka editointi oli aika eeppistä, niin silti aika huono video. Splay Suomi, aamuskaba, aamujooga. Ei voi olla tuo vika selkäseisonta noin vaikeeta. Deata, kuinka tullaan kuuluisaksi? Ei mikään paras vidi. Glyffi, suuri tietäjä, pelataan haluatko miljonääriksi? Tuntuu, että feikkaat, koska et kuulosta luonnolliselta, tai sit oot vitun tyhmä. Sulla menee kaikki päin vittua, paitsi sun kyrkös. Deata, rikotaan Deata, videopeli jooga. Thumbnailin teksti oli mun mielestä syöpää. Läppävika, kohtaloni minun. Paska video. En tiedä, onko se hyvä vai huono juttu, mutta sä videoillakin tiedostat, että oot iso tubaaja ja välillä valitat, kun sua ei esim. Jossain kohdissa huomioitu, tai saatat olla välillä kateellinen vielä isommille tubaajille. Edspeaks on Illuminati. Tähän mennessä huonoin. Senkin hamsteri. Painu vittuu, ai niin, ethän sä saa. Snipuks, varma IF-paketti. Käys kattoo Skype, siellä olisi sun bänneri. Hei Snipuks, käytkö tsekkaa Skypes? Pistin sulle sen sun pyytelemän bännerin. Snipuks, käy kattoo sun Skype, pistin sen sun bännerin sinne. I don't know. Mikoti ja Jatser, breikkaava koira. Tosi enin. Grats for 10k, little bit less effects to text. Nice man, and what animation? Itekin on maistanut noita lonkeroita vuonna 2016. Eipä ollut. Mitä hittoa. Herman blogailua. Boksiperjantai. En tiedä muuten miksi se näkyy tommosena, mutta... älkää nyt tähän videon kommentteihin sitä #boksiperjantaita laittako, vaan tietysti Twitteriin. #boksiperjantai. #boksiperjantai. Iru, voitko vastata tähän? Miksi vastaat nykyään harvoin viesteihin Skypes tai pelaat ihmisten kanssa? Kun jotkut laittoi tuolla Minen chatissa, että miten voit olla hetankaa, kun se on niiden mielestä ruma, niin ei ulkoinen kauneus vaikuta siihen, miten Master valitsee naiset. Ehkä. Ui, me striimattiin, niin päästiin videolla. Tulkaas nyt kaikki kattoo striimiä https://www.youtube.com/watch. Kysymysmerkki V on yhtä kuin BJBFVQS69EK @feature on yhtä kuin youtube.be. Kanasalaatti on ihanaa, kun siihen laittaa kanaa, salaattia, kurkkuu, oliveit, joo tiedän, että jotkut ei tykkää, ja joskus salsaa, niin sitten on maailman paras salaatti valmis.
Näin ton Juggalon Fly häksäämäs HGs ja tol on vielä legend. Onneksi pistän siitä report-vidin. Ketkä vitun pellet dislikettää tätä videoa? Magma Musen, Minecraft How to make Riot Outfit. Protester Outfit. Mitä? Käänty aina sinne, missä pelaaja oli. Läppävika Tubenomit hautaan. Rauskin rake Tubehaltuun kurssista. Mitä absoluuttista vittua tämäkin kurssi on? Linus Tech Tips, April Fools. I think this is the April joke. Ronnie Back, suuri muutos kanavalla Aprillipila. Mitä vittua, kukaan ei tajuu, että tää on Aprillipila. Top trending, 10 most luxurious prisons in the world. Next baddest prisons in world. Master MC PvP, Laimeenstako spesiaali ikinä. Se oli paras, kun olit kullissa. Mitä? Oho, EtsMC PvP-video. Bravlailu ja tiimien ounailua. With tubemets. Zero dislices. Kova. Miisas, toukokuun suosikit. Kaikki poikia kiinnosti paljon. Deatan tyttöystävä. Mitä Johanna tekee tollasen jutulla? !dd. Roniback, miksi en kiroile? Puheenaiheet 21. Näytät etäisesti Miklulta. Uutista. Yllätys. Veikkaan, että henkilö on masentunut tai aineiden kautta sairauden vaikutuksen alasena, tai sen poikaystävä esimerkiksi masentaa tai pahoinpitelee sitä. Roniback, roustaan Miklun. Unsub, koska vihaat siun veljee. Tämä kysymys ei ole Lakolle, vaan muille kanssa-ajattelijoille, niin mitä veikkaatte, tuleeko nämä olemaan vitu kalliita ja kuin moni 9V-lakkofani ostaa näitä 4 kappaletta ja yrittää olla kova? Anonymous on eri asia, koska ne ei häkkeröi yleensä sivuja, vaan siksi, koska se on hasukaa, vaan poliittisista syistä. Jonathan Morrison, Apple iPhone 6 vs Samsung Galaxy S6. Team Apple some opinions. Roni, sun pitäisi kyllä välillä pitää taukoa, kun teet ihan liian paljon töitä. Ja toi, et sua ihmetyttää, miten joku voi vihata sua, vaikka se ei tunne sua, on sama asia, että ihmettelisit, että miten joku voi tykätä susta ilman, että se tuntee sua. Amazing man. Roniback, mitä Jaakko ja minä ostetaan joululahjaksi? Tässä videossa on siis Jaakko Parkkali. Artussa on hyvä juttu se, että vaikka se on vieraana jonkun muun videolla, niin se ottaa tilanteen haltuun ja puhuu ihan kuin se olisi sen video. Kuka hiton Arttu? Tässä on Jaakko Parkkali tässä videolla. Miska MH paskalla. Laadukasta paskaa. It's Jerry and Harry. Minecraft vs Real Life 11. Siitä the ideas are near end. Miska sä lipsinkkasit tos alus haista vittu. Rauski pelaa peliä Heroes et Generals. Papanonaama. Kuinka tehdä somesta viihtyisämpi? Lisää tuomitsemisia. Tepatus. Sinkku julkaistu. Näytöt nykyään Ross Creationsilta. Mitä hittoa? Mitä ihmettä? Ei vaadi. Allan Jokinen puhuu suun puhtaaksi Turun terroriteosta. Missä turvavyö? Oranssi paska jammusetä. 2019. Let's go. The perfect push-up in 3 minutes. I'm going to improve my push-ups. One like is one push-up. Is your mind normal quiz? I think banana. Oho, Peltsin video. My first few days in Face It. Peltsi tunnettuna myös Sape 200 ja Vupex HD:na. Ei voi muuta sanoa kuin hattuun nostaa. No toi on totta. Ja sitten viimeisenä Lasermiekka kännykkä, vinkare. 5.30, eli nytkö Villen poikaystävä on lähettänyt Villelle vaatteita, josta se pitää? Ja hiton poikaystävä. Siinä tuossa videolla on sen tyttöystävä. On taas kyllä niitä Tubmets-kirjoittamisia. Kiitän. Selvä. Eli seuraava tilanne. Hei! Walk up! Levo. Eli seuraavaksi voidaan sitten laittaa semmoinen pieni kooste vielä muita hauskoja kommentteja tässä vuosien varrella. Kiitos.